Morjesta. Tänään olisi tarkoitus mittailla paineita tämmöisellä SSA:n APM-X äänenpainemittarilla. Tällä kertaa Deathmatchia varten, eli Deathmatch on semmonen kilpailumuoto, että siinä yritetään soittaa mahdollisimman luja keskiarvo 5 minuutin aikana. Eli siis suomennettuna soitetaan täysiä 5 minuuttia. Ja yritetään saada mahdollisimman kova luku tietenkin sille ajalle. Ja yleensä lasilta ne mittaillaan, niin mäkin tällä kertaa ajattelin tehdä. Mutta juu, lähdetään nyt testailemaan. No niin, eli ihan ekana mä lähden hakemaan tästä. Tuolla näkyy mittari lasilla, niin lähden hakemaan eka piikkitaajuutta. Elikkä tätähän ei välttämättä kannata soittaa piikkitaajuudella, varsinkaan jos se piikkitaajuus on kotelon piikki. Eli tämän kannattaa soittaa mieluummin koripiikillä, minkä tää koripiikkaa, millä niinku parempi hyötysuhe on, ettei nuo bassot lämpiä niin paljon, eli mahdollisimman korkea impedanssi. Eli kotelon piikillä on matala impedanssi, ja se syö paljon tehoa ja se kuumittaa noita bassoja erittäin paljon. Eli kannattaa etsiä semmoinen taajuus, missä on kohtuu korkea impedanssi. Että nuo bassot ei lämpiä niin paljon, niin sitten ei vie samalla niin paljon virtaakaan, niin ei jännittäjä kyykkää se 5 minuutin aikana. Mutta mä nyt lähden testaamaan tästä nyt ihan ekana huvikseen sulettuna. Mä en tiedä mikä taajuus täällä piikkaa, niin mä testaan sen nyt sulettua tästä ekana ja sitten mä avaan oveen. Ja sitten lähdetään testailemaan sillä se sama, että mikä taajuus niin piikkaa, ja sitten voisi kokeilla vähän niitä Deathmatch-taajuuksia sitten, tai testejä, että mikä taajuus ne kannattaa sitten soittaa. Juu, lähdetään nyt tästä testaamaan. Eli 5-1 tällä kertaa piikkas. Avataanpas tämä ovi ja katsotaan muuttuuko tuo taajuus. Se saattaa muuttua tuo taajuus nyt, niin kokeillaanpa se nyt vielä uudestaan. 20 Hz to 60 Hz sine sweep. Se on nyt 52 Hz, eikö se hertsinä nyt nousi se taajuus? Pitää nyt kokeilla vielä kovemmalla tasolla noin, että pitääkö tuo varmasti paikkansa tuo 52, sitä nyt ei voi tietää, niin se pitää varmistaa nyt jollakin 155 desibelin tasolla, niin siellä ollaan aika lähellä jo sitä, mikä se voisi olla sitten. Kokeillaan sitä nyt seuraavaksi. No niin, nyt olisi naksu lisää ja lähdetään liikkeelle tästä 4-7 tällä kertaa. Se on 7,5. Noin lähti yhtäkkiä nousemaan. Vähintäänkin erikoisesti. En tiedä mikä siinä sitten yhtäkkiä niin lähti tuo luku nousemaan hullun lailla. No kelas vielä 4. Nyt toi 4.8 parempi.
Elikkä se on tuo 4.8 varmaan se on se taajuus sitten, mitä tää lähtee soittamaan. Juu, lähdetään nyt 4.8 nyt tässä testaamaan ja katsotaan miten hyvin se pelittää. Ja sitten vois kokeilla se oven pulttausta, että miten se vaikuttaa siihen lukuun ja sun muuta. Tässä olisi hyvä, kun olisi piihtimittari ja volttimittari tässä matkassa, niin mä voisin vaan mitata vahvistimelta, että mitä sitä lähtee ja voisin sen mukaan vähän miettiä sitä taajuutta, että mitä taajuutta voisi soittaa. Mutta mä nyt lähden soittaa tuon 48 Hz, kun se kerran piikkaa. Joku toinen taajuus voisi olla paljon parempi. Mä pystyisin pistämään volumea sillä enemmän vaan. Ehkä. Ei hankalaista sanoa tässä vaiheessa, mutta joku muu taajuus voisi toimia paremmin. Että vaikka niinku 50 Hz se voisi toimia paremmin. Tai sitten 45 Hz esimerkiksi. Mutta hankalaista on sanoa, että kokeilematta näin. No joo, mutta lähdetään testaamaan tästä, mitä tapahtuu. No joo, eikä lähdetä soittamaan. Tämmönen pikainen testi vaan. Edes lämmennyt yhtään tällä tasolla, että ja se varmasti on vielä varmaan desibelikin on varaa vielä. Saa nähdä, mutta mä nyt testaan oven pulttausta seuraavaksi, että miten se vaikuttaa sinne lukuun. Että onko sillä merkitystä se kannattaako pultata ovea vai antaako olla vaan näin. Kokeillaan se nyt seuraavaksi. No niin, nyt mä tein sen testin pultatulla ovella ja se oli 0,08 desibeliä parempi. Elikkä pultattu ovi on pikkusen parempi ainakin tällä tasolla. Saa 5-7 desibelin tasolla. Minimainen ero, mutta kuitenkin. Mutta joo, mä kokeilen vielä nyt kertaalleen saataisiko me vähän enemmän näistä irti vielä. Jos uskotais kokeilla 105-8 tai lähemmäs semmoista vielä se deathmatchit, niin vaikka 2-3 minuuttia, niin näkee, että uskotaisiko niin lujaa vielä soittaa. No joo. Kyllä. Ja tämä on varmaan aika lailla maksimitaso alkaa olla. Tämä nyt ihan pikkasen lämpis passot jo. Ja ei nyt mitenkään pahasti, mutta vähän niinku on lämpöiset. Eikä 157,5 tuommoista suurin piirtein kärsii nyt soittaa. No, mut se tuli nyt selväksi se homma, että jotain tuommoista lukemaan täältä uskaltaa sitten soittaa. En tiedä onko tää ihan se optimaalitaajuus, mutta no kumminkin. Saa nyt nähdä, että
Pitäis kokeilla ne muitakin taajuuksia vaan, mutta pitäis olla vaan pihtimittari ja volttimittari, niin osais vähän paremmin sanoa, että miten se taajuutta kannattaa soittaa. Se on kumminkin vähän kompromissi luultavasti. Mutta kyllä tällä ainakin tuli ihan mukavasti lukua tällä taajuudella. Ja ehkä tuo auto vähän tuo pultattu ovikin tähän sitten jotakin. Ja jos tähän saa jonkun vielä kyyttiin, niin sitten saa vieläkin vähän lisää lukua. Eikä 158 ei välttämättä olisi ainakaan niinku pienemmällä ajalla. Se 5 minuuttia on aika pitkä aika, mutta jos olisi pienempi aika, niin nää veikkaa, että 158 ei olisi yhtään mikään ongelma. Mutta joo, tämmöstä testailua nyt tällä kertaa. Morjens!